Tuomari paikkaa. Niin. Täällä näin alavareen jostain. Tuu pahaa mieltä. Kaveri suuttuu ja tekee nyt. Peli.
Tuomari otti kiinni. Näe tuonne asti, ei enää yhtään, että on kenttä. Mitä, eikö ole lasit mukana? Ei ole laseja homma. Joo, kannattaa jos pelaat, niin homma ei tunne. Kympiä, kun ei näe, että mihin pitää syödä. Niin on kyllä pelipaikojen väri kerrottaa just. Näkyykö pallon?